Aaton aattona päivällä kävimme ostamassa kinkun, laatikot, rosolin ja lipeäkalan jouluaterialle. Illalla saunottiin joulusaunassa. Sen aikaa tuore kinkku sai levätä pöydällä. Kun sauna oli laitettu pois päältä, kinkku laitettiin uuniin ja me siskojen kanssa majoituimme lattialle keittiöön siskonpetiin. Aattoaamuna varhain alkoi jo hyvä tuoksu herätellä meitä joulunviettoon, jonka jälkeen alkoi tohina. Suuri kinkku piti saada yhteistuumin pois uunista. Äiti leikkasi kinkusta rasvakerrosta pois, jolloin antoi meille lapsille kinkkupurkkaa. Aikamme pureskeltua me heitimme loput pois ja oli aika kuoruttaa kinkku sinappisella hunnulla. Tässä välissä äiti lisäsi kermaa laatikoihin ja voinokareita päälle ja laittoi uuniin. Sitten vatkattiin vaaleanpunainen kastike ja sekoitettiin rosolli. Tässä vaiheessa tulivat usein mumma ja paappakin kylään. Me lapset lauloimme heille osaamamme joululaulut ja äiti sai viimeistellä kattaukset. Kaikki ruuat katettiin houkuttelevasti tarjolle ja meillä oli yhteinen pitkä pöytä, jonka ääressä syötiin kaikessa rauhassa. Yleensä joulumusiikki soi ja myöhemmin pukin kuumalinja taustalla keittiön televisiossa. Ruuan jälkeen lähdettiin käymään haudoilla. Kierros oli pitkä ja valomerta riitti silmän kantamattomiin. Mummalla oli kori täynnä kynttilöitä, jotka hupenivat matkalla, sillä muistettavia oli paljon. Paluumatkaa odotti jokainen, sillä meillä oli sopimus, ettei kotiin menty ennen kuin oli nähty varmuudella pukkiliikenteessä. Joskus pukki tavattiin heti, mutta toisinaan saattoi autoajelusta tulla pitkäkin. Kerran vasta kotinurkilla pukki näkyi ja saatiin kääntyä kotiin. Kotona odotti puki mumman tekemä riisipuuro ja lämmin klöki. Kun puuro oli syöty, mumma lähti postiin, sillä yrittäjällä oli postiasioita hoidettavanaan. Aina ehti pukki käydä tällä välin ja me lapset innoissamme kerroimme mummalle, että pukki kävi ja toi paljon paketteja. Eräänä jouluna taasen pukki oli saanut meidän koirat vetämään pulkkaa, jossa lahjasäkit olivat. Koirat näyttivät söpöiltä, niillä oli helistin kaulurit ja päässään pienet pinnit, joissa oli tonttulakki. Omaan jouluun on säästynyt joulusauna edellisenä päivänä, osa ihanista jouluruuista, muun muassa tuore kinkku, lanttulaatikko, porkkanalaatikko, rosolli ja kastike sekä erikoinen sinappi kinkulle sekä pukin saapuminen illalla. Muistakaa, että tonttu voi kurkkia minkä lasin takaa tahansa.